Oletko koskaan yrittänyt saada tikkua tai neulaa ilmapallon läpi niin, että pallo ei räjähdä? Tässä videossa neuvotaan, miten voit sen tehdä. Puhalla ilmapallo melko täyteen ja solmi se kiinni. Ota grillitikku ja pyyhi sitä rypsiöljyn kastetulla talouspaperin palalla. Pyöritä öljytty tikku ilmapallon yläosasta läpi ja tökkää se koko ilmapallon läpi niin, että pää tulee ulos ilmapallon solmukohdasta tai sen läheltä. Ilmapallon muovi koostuu pitkistä molekyyleistä eli polymeereistä. Kun puhallat ilmapalloon ilmaa, sen muovi venyy eri tavalla riippuen siitä, mitä kohtaa ilmapallosta katsotaan. Ilmapallon sivuilla muovi kiristyy eniten ja jos yrität laittaa tikun siitä kohtaa läpi, pallo todennäköisesti poksahtaa. Kun tikku pistetään vähemmän venyneen kohdan läpi, eivät nämä polymeeriketjut, jotka siellä muovissa ole, katkea, vaan pysyvät kiinni toisissaan ja sen takia pallo ei puhkea.